hienoja Itä-Suomen metsäteitä saa ajaa niin, että takapuolessa tuntuu. Kelit suosi. Hauskaa puuhaa, kun joku on viittinyt tehdä reitin valmiiksi. Ja mikäs siinä vanhalla leedillä päristellessä oli, että kaikki toimi. Viimeinenkin päivä meni suht hyvin, että pienellä arpomisella niin vältti pahimmat eksymisetkin. Että KTM Adventure Rally suurin piirtein päätöksessä ja kavereita rupeaa tippumaan tähän viimeiselle maalialueelle ja oli viimeinen päivä oli todella haastavaa navigointia ja erotteli jyvät akanoista, vaikka siellä oli parin minuutin aikaeroja ennen kuin lähdettiin viimeiseen päivään, niin siinä pientä positioiden vaihtoa kyllä tapahtui ja toiset eksyi ja toiset ei. Ja tapahtuma kyllä meni kaikilta osin todella hienosti ja nyt katsellaan sitten tämän jälkeen ensi vuoteen, että missä päin homma järjestetään ja kehitetään lisää juttua ja talvella käydään tuossa ainakin ajat niin kuin tuon Rally Ride Team Finlandin kanssa toi Tuareg-ralli Tunisiassa ja varmaan jotain muitakin ralleja ja katsotaan miten paljon nyt saadaan sinne sit joukkuetta mukaan, mutta toivottavasti kun saadaan lisää kavereita ja saadaan hommaa Suomessa eteenpäin. Organisaatio kiittää kaikkia osanottajia ja tapahtuman tukijoita. Kiitoksia. Jori Mäkipää veti kokonaisvoiton. Siitä KTM Nordic. Voi helvetti. 500 eurolla KTM-tuotteita Kilera-miehelle. Luikille meni! Satainen tarjous. Parempia tarjouksia. Itse asiassa täältä tulee vielä sitten varmaan siihen samaan hommaan lisää, kunhan mä löydän. Luikille tuli. Storm Motor näyttää antavan sulle tämmöstä kuin Oskon ketjun voitelija. Jaha. Millähän voisi olla käyttöä. Kiitos, kiitos. No, hyvä. Ja kakkosena oli viime vuoden ykkönen, eli Tarmo Valdano. Eli näköjään tässä Tarmolla niinku on tällä hetkellä toi käyrä alaspäin, mutta ehkä se petraa ensi vuonna. Mutta kuvastaa sitä, että se on kuitenkin samoja miehiä kärjessä roikkuu. Ja sitten kolmantena Veli Saarela. Todettakoon muuten sitten tosta vielä tuon ykkös- ja kakkosia ero oli 3 minuuttia. Joukkueet
Eli tänä vuonna voiton vei joukkue 209, Janne Kovanen. Meidän sijat laittaa sen. Ja kakkosena tänä vuonna noin 2,5 tuntia jääneenä tosin 203 Jukka Norppa ja nämä kaikki on näitä täällä vielä. Vaikka tää on kovin ja kokenut joukkue, niin onneksi ollut. 3 ruiskuu, Jukka Lengas ja 1 Nakalattiin menemään. Niin, tästä saatte sille voin tuosta sanoa sitten, miten tuo kovin ja kokenut joukkue, mutta joukkuekesässä kun lasketaan vähän eri lailla tätä aikaa, niin vaikka yksi puuttuu, niin se ei välttämättä meinaa sitä, että peli olisi menetetty. Jonka tietysti vielä tulee todistamaan sitten joukkue 201, eli Per Vasper ja Lasse Sairaan. Terveisiä Lasselle. Joo, kyllä.